Nyt 20. päivä lokakuuta vietetään piirakkapäivää ja tämä päivähän on nyt ensimmäinen laatuaan, eli ollaan aloittelemassa tämmöistä perinnettä juhlia suomalaista piirakkaa ja suomalaiseen ruokakulttuuriinhan kuuluu monet erilaiset piirakat ja niistä tunnetuin on varmasti tämä Karjalan piirakka, mutta sittenhän meillä löytyy myös rönttöstä ja vatruskaa ja muuta perinnepiirakkaa, mutta nyt me ollaan täällä Helenan kanssa leipomassa Karjalan piirakoita. Meillä on Karjalan piirakka taikina valmiina. Mitä sä oot laittanut siihen? Eli tähän kuoreen tulee ihan vettä ja suolaa ja ruisjauhoja ja vehnäjauhoja. Sä oot kaulinnut nämä tämmöistä oikein ohkaisiksi, nämä Karjalan piirakan kuoret. Ja tämmöisellä ohuella kuorella niistä tulee oikein rapeita, kun ne paistetaan nopeasti korkeassa lämpötilassa. Mä laitan täältä tätä täytettä vähän tähän, levittelen. Eli sinne reunoille pitää jättää se muutama sentti tilaa, että saadaan rypytettyä. Katsotaan, minkälainen versio tällä rypyttämällä saadaan. Siis tämä Karjalan piirakkahan on aivan mainio välipala, ja jos ajatellaan nyt tätä meidän suomalaista ruokakulttuuria, niin tämähän on välipalaistunut pitkälti, ja varsinkin nuorten keskuudessa, niin ne ateriat painottuu niihin välipaloihin. No niin, katsotaan sitten, miltä meidän piirakat täällä. No niin, nythän on saanut mukavasti väriä siellä uunissa ja ovat varmasti kypsiä. Joo, sitten kun nämä on paistettu nämä piirakat, niin sitten suditaan ylimääräiset jauhot ja sitten mulla on tässä nyt sulatettua voita ja pikkusen vettä ja laitan sitten tuonne pehmenemään niitä. No niin, sitten laitetaan tähän suojas leivinpaperi ja sitten laitetaan tuo leivinliina ja voi laittaa vaikka, jos on puhtaita patalappuja, niin ne hautuu siellä vähän aikaa, niin sitten ne on mukavan pehmeitä.